niin olisi ottanut joku isompi kala, mutta en tiedä onko se mahdollista. Vähän siltä se tuntuu. Se nyt ainakin varmaan, että tuo hauki. Kyllä se muuten pitää täysin paikkansa. Siinä oli ahaven kiinni, johon otti hauki. Ja ne on vielä molemmat tuossa koukussa. Se hauki tarttui niistä uistimen koukuista vielä kiinni, vaikka hauki lähti tuonne ja ahave jäi koukkuun kiinni. Koukkuun kiinni ja hauki lähti ja itse asiassa tuossa näkyy hauen hampaajalle tuossa ahavenen päässä. Mutta eiköhän me päästetä tämän takaisin.